Me ollaan digitaalisen muutoksen asiantuntijayritys. Toimitaan täällä Suomessa kuin myös globaalisti Euroopan laajuisesti. Autetaan meidän asiakkaita heidän muutoshankkeissaan. Ja mä kehitän meillä kumppanisuhteita eteenpäin ja katson, että meillä on huikea kumppaniverkosto, joiden kanssa auttaa asiakkaita sitten heidän hankkeilla. Meillä Koforella on laaja jalansija tuolla sote-puolen asiakkuuksessa, sote-sektorilla ylipäätään, ja Notkialla puolestaan on todella timanttista osaajaa, projektipäällikköä, joilla on vankkaa kokemusta sote-sektorilta. Niin mä näen, että me ollaan yhdessä yhteisenä rintamana siellä kasvettu meidän asiakkaiden haasteiden ja muutosten keskellä. Et lähes vuosikymmenen ajan niin ollaan yhteistyötä muun muassa tuolla sote-puolella tehty. Erityisen hyvin mun mielestä notkialaiset hoitaa projektien johtamisen. Et mun mielestä on makeata, että he on valinnut tietyn ydinalueen, missä he haluaa olla Suomen parhaimmistoa, ja se todella näin on. Kun meillä on tarvetta, on sitten sote-puolen tai julkishallinnon tai laajemmin generisemmän alueen projektipäälliköille, niin tiedetään, että Notkien puoleen kannattaa silloin kääntyä. Ehdottomasti suosittelisin Notkia IT:tä muutoskumppaniksi kaikille organisaatioille kokoon katsomatta, jotka haluaa saada heidän hankkeensa kunnialla maaliin, ja myös mielenrauhaa siitä, että heillä on niin kuin humaaneja kumppaneja siinä yhdessä ihmisten kanssa, koska ihmisten kanssa on näitä hankkeita viedään eteenpäin, niin ihmismäisellä tavalla katsoo, että hommat hoituu ja lopputulos on timantti.